Tervepä terve kaikille. Minä vlogaan nyt pitkästä aikaa taas. Mä vlogaan liian vähän. Joo. Ja nyt mä oon muuttanut kellariin asumaan. Siis, joo. Tää on mun huone. Se on YouTubessa. No, tarkenna. Ja sitten. Ja mulla menee hyvin. Kesä on alkanut. On ollut jo muutama viikko. Tässä on 2 viikkoa jo. Kesä täällä Amerikassa ja... Mitä muuta? No... Täällähän on ollut kiva vuosi. Mä oon ollut jo kohta vuoden täällä. Heti kun heinäkuu paistaa. Mä oon ollut täällä vuoden. Täällä Amerikassa. Siis tajutteko? Amerikassa. Tässä on pesukone. Tässä on kuivauskone. Tässä on läntit niiden päällä. Tässä on minä. Joo. Täällähän on ollut ihan kivaa täällä Amerikassa olla. Täällä vaan. Snappäällä sormia. Mutta muuten vaan, mä vaan halusin sanoa, että täällä kellarissa on ihan kiva huone, vaikka tää on kellarissa. Onhan täällä nyt ikkunat, koska ulkona on hieno ilma. Just on parvekkeen yläpuolella, mä näen kaiken tästä pihalle. Ja vihdoinkin mä vlogasin. Mä tein varmaan huomennakin vlogin, koska mulla tekee mieli vlogata. Sitten kun mä katson vlogeja YouTubesta, niin sitten tulee vaan sellainen juttu, että pitää vaan vlogata. Vlogaa. Ja toivottavasti tulee sketsi. Koska mä varmaan aion tehdä sketsiä, mutta jos mä pääsen tänä kesänä Suomeen, niin sitten tulee Villeen kanssa ihan saakelin hieno vlogi. Ja se on ihan saakelin hieno. Ja niin. Mä haluan tätä petitte, koska me halutaan tehdä parhaita vlogia. Ihan niin hyviä kuin pystytään. Joo, no. Joo, niin. Ja mä vaan halusin sanoa, että tää on nyt moikka!